Tervetuloa mukaan Miksi nuoret jättävät seurakunnat -sarjaan. Tämä asia on kohtalon kysymys kirkolle ja seurakunnille, jotka kuihtuu, ja Jumalan palveluksissa näkee nykyään vain ikäihmisiä ja hyvin harvoin ketään nuoria. Tosin nuoria onneksi nyt menee aika paljon rippikouluille. Toinen kysymys on, että mitä niille siellä opetetaan, niin mä oon hiukan skeptinen sen suhteen, mutta varsinkin nuorten miesten ja poikien kiinnostus kristinuskoa vastaan on lisääntynyt selvästi tuoreiden tutkimusten mukaan vuonna 2023. Voisin kyllä kuvitella, että se osin selittyy sillä, että kun on tämä sota, niin ne nuoret miehet vakavoituu ja miettii asioita, kun he kuulee, että Euroopassa soditaan ja joka päivä kuolee satoja nuoria miehiä Ukrainassa, että milloin se toteutuu meillä, että milloin me joudumme tuonne rintamalle taistelemaan, niin se vakavoittaa ja saa kysymään vakavia kysymyksiä. Että mä luulen, että se linkkiytyy siihen tämä todettu nuorten miesten kasvava kiinnostus kristinuskosta tässä ihan Ukrainan sodan aikana. No, ihminen hikihatussa siis taistelee Jeesusta vastaan. Kääntymättömät ihmiset vihaavat Jeesusta, koska Jeesus osoittaa, että heidän elämäntyylinsä on väärä. Ja rahaa käytetään vaikka kuinka paljon, että keksittäisiin joku tapa, millä elämää voisi syntyä itsestään. Ja on perustettu tämmöinen tieteenlaji kuin astrobiologia. Mikä on astrobiologia ja onko se uskottavaa? Astrobiologiahan tarkoittaa sitä, että etsitään elinkelpoista planeettaa, ja kuten aikaisemmin sanoin, että ei niitä ole, ja koska Rare Earth-kirja osoittaa, että maapallo on ainutlaatuinen todennäköisesti, no vaikka olisikin, niin so what, jos siellä on kaikki palikat ja lämpötilat ja hapet ja muut kohdallaan, niin ei siellä mitään synny, koska siellä ei ole informaatiota. Tässä äskettäin tiedemiehet laski, että mikä on datakäsittelyprosessi, sen mittakaava maapallolla, että ne otti koko maapallon biomassan ja DNAn tietojen käsittely, ja ne laski, että se tietojen käsittely, mitä soluissa maapallolla tällä kertaa tapahtuu, niin tarkoittaa sitä, että meillä on supertietokoneita, että yksi supertietokone vie aina hallitilaa 100 neliömetriä, niin montako supertietokonetta tarvittaisiin mallintamaan sitä tietojen käsittelyä, mikä maapallolla tapahtuu, niin niitä tarvittaisiin paljon. Me voitaisiin kattaa miljardi, siis 1000 miljoonaa maapalloa näillä supertietokoneilla, meret mukaan lukien niin kuin pinta-alalla, ja silloin me saataisiin se sama tietojen käsittelykapasiteetti, mitä täällä tapahtuu nyt joka päivä täällä maapallolla, niin sä huomaat, että luonnontiede ei olekaan enää mitään sammakkolätäköstä tiedettä, vaan se on informaatiotiedettä, ja vaikka olisikin niin sanottu elinkelpoinen planeetta, niin ei siellä mitään elämää ole ilman informaatiota, ja 1000 taalan kysymys on, mistä se informaatio tuli, koska informaatio tulee aina älykkäästä lähteestä, ja se ei ole mitä tahansa informaatiota, vaan se on koodattu informaatio. Se on koodattu informaatiota, joka liikkuu, ja se menee johonkin kohteeseen, ja siellä kohteessa täytyy dekoodata, ei avata se koodi ja katsoa, mitä sulle tämä tieto halutaan viestittää. Eli astrobiologia ei ole uskottavaa. Siellä käytetään tuommoisia, Marsinkin lähetettiin tuommoisia monta miljardia maksanut mönkiä, joka koittaa kaapia sitä hiekkaa ja etsiä sieltä elämää, niin tämä maksaa niin kuin maltaita. Ja sieltä etsitään tämmöisiä, mistä voisi tulla epäorgaanisesta aineesta orgaanisia molekyylejä, miten ne saisi jonkun toiminnon ne molekyylit, miten sitä varhaista elämää tuli ja miten sen monimutkaisuus lisääntyy. Ei siellä mitään monimutkaisuutta lisää, ne hajoaa. Sitten pitäisi, miten avaruudessa syntyisi molekyylejä ja miten ne molekyylit sitten oppisi tekemään jotakin hommia. Ja sitten miten tämä ympäristö ja nämä elämä niin kuin kehittyisi yhtä aikaa, että elämä rupesi tuottamaan happea ja niin poispäin. Tämä on tämmöistä tarinaa, että vaikka palikat saataisiin paikoilleen, niin elämän tämä kryptattu, koodattu informaatio puuttuu. Se vaatii tietenkin aina älykkään tuottajan tämmöinen kryptattu informaatio. Se nyt jokainen ymmärtää, varsinkin lapset ymmärtää tämän heti, jotka osaa ohjelmoida
näyttää olevan aika vaikea pala noiden evoluutio- ja dosenttien ja professorien ymmärtää, että on täynnä tämmöistä kryptattua informaatiota, että ei heillä ole mitään vastausta siihen, että mistä se tuli. Ja tämä DNA-tietojen käsittely, maapallon kaikkien eläinten DNA-tietojen käsittely, niin se on todellakin, siihen tarvittaisiin miljardi maapalloa peittää supertietokoneiden peitossa, niin, ja sitten se toimii vielä yhden osalla yhden auringon säteilystä, niin se tuottaa sen tarvittavan energiaa tähän dataprosessointiin, joka on ällistyttävää. Alkoiko elämä pienestä lämpimästä lätäköstä? Sitähän opetetaan, että alkumaapallolla salama iski pieneen lämpimään lätäkköön ja sieltä rupesi sitten pomppimaan sammakoita ulos, niin tämähän on niin kuin sulla mielettömyyttä. Ja tätä vakavalla naamalla opetetaan tuolla koulussa. Mä kysyn, että miksi kouluja ja yliopistoja ei haasteta oikeuteen valheen opettamisesta? Atomit ja molekyylit veisaavat elämästä, niitä kiinnostaa vain reagointi. Ne reagoi, ei ne mitään elämää rakenna. Ne järjestäytyvät elämäksi vain monimutkaisten koneiden ja kryptatun täsmäinformaation avulla. Näin on totuus ja tieteellinen menetelmä vahvistaa tämän. No, kyllä koulukirjoissa ja yliopistokirjoissa siis valehdellaan kylmän rauhallisesti elämän alusta, ja tämä on todellinen skandaali. Siellä opetetaan siis täysin järjetöntä fysiikkaa ja kemiaa. Ei fysiikka ja kemia ole tämmöisiä, että ne rupesi rakentamaan elämää. Ei elämää voi syntyä itsestään. Koulussa on aina tämä koeputkiasetelma, että pannaan tuollaisia koeputkia ja sinne pannaan alkumaapallon oletettu ilmakehä ja sitten vähän sähköiskuja niin kuin simuloimaan salamaa ja sitten sinne saadaan sinne koeputkeen tuosta mustaa töhkää. Ja sitten sanotaan, että hurraa, nyt on selvitetty elämän synty, niin mitä se musta töhkä on, mitä siellä on? Se on myrkkyä. Se on kamalaa myrkkyä, jolla ei ole mitään tekemistä elämän kanssa. Et jos joku molekyyli saadaan, niin tämmöinen hiiliatomi, niin kuin tässä, niin sen pitää olla tiettyä muotoa. Mitä mä tarkoitan, että tähän yhteen hiiliatomiin voidaan liittää 4 atomia tai 4 molekyyliä. Se on tällainen hauska laite, että tällä avulla voidaan sitten rakentaa niitä elämän informaatioketjuja ja erilaisia molekyylejä. Se on ainoa, mikä siihen käy, niin joku sitten saa tämmöisiä syntymään, mutta siinä on se ongelma, että tuolla koeputkessa syntyy puolet tämmöisiä ja sitten puolet semmoisia, jotka on niinku tämän peilikuvia. Jos sä tyrkkäät appelsiiniin 4 eri väristä kynää, niin ja sitten paat peilin tuohon viereen, niin sieltä peilistä kurkistaa samanlainen vekotin. Mutta onko se samanlainen? Ei se ole samanlainen, se on peilikuva. Sä voit sitten ottaa toisen appelsiinin ja 4 kynää ja tehdä ton peilikuva ja sitten sulla on 2 appelsiinia, joihin on tyrkätty 4 värikynää ja toinen on peilikuva. Sä voit niitä pyöritellä vaikka kuinka, niin se huomaa, että toinen on erilainen kuin toinen. Se on vasemmalle kääntä. Se on vähän niin kuin vasemmalle vasen hanska ja oikea hanska. Ne on samanlaiset vasen hanska ja oikea hanska, mutta ne on kuitenkin erilaiset. Eli elämä voi käyttää vaan sitä vasenta hanskaa ja ne oikeat hanskat on myrkkyjä. Eli pelkästään tämä tosiasia, että jos sulla on joku tommonen koeasetelma, mikä synnyttää töhkää, niin se on myrkkyä. Kuka valitsi sieltä töhkästä sitten ne elämänmolekyylit ja poimi ne myrkyt pois? Ei siihen ole mitään vastausta. Pelkästään tämä asia, että meillä on vasenkätisiä molekyylejä ja oikeakätisiä molekyylejä, kun meillä on tuo hiili, niin jotta tämä tulisi vielä hauskemmaksi tämä juttu, niin proteiinien rakentamisessa vain tämmöiset vasenkätiset aminohapot käy. Mutta sitten kun ruvetaan tekemään tätä DNAta, perimämolekyyliä, niin siinä on se sokeriketju, niin siihenpä ei käy kuin oikeakätiset sokerit. Siihen täytyy sitten valita oikeakätiset sokerit. Kenelläkään harmainta aavistustakaan, kuka sen valintaprosessin teki. Siinä on kaikenlaisia tarinoita, mutta ne on ihan hölynpölyä. Että tämmöinenkin seikka, että meillä on niin kuin hiili on tämmöinen, että se käyttäytyy näin, että
jos joku prosessi salamaniskulätäkköön synnyttää sitä jotakin aminohappoa, josta tehdään proteiineja, niin siellä on puolet myrkkyä. Kuka otti ne käyttökelpoiset ja kuka poimi myrkyt pois. Ja sitten puolet pitää olla sitä oikeakätistä sokeria, jotta saadaan DNA, niin se kaksoiskierre toimimaan. Niin pelkästään tämä yksityiskohta, joka ei ole vaikea, se on ymmärrettää helposti, niin osoittaa, että tämä tarina tästä evoluutiosta, kemiallisesta evoluutiosta täyttää roskaa. Valehdellaanko koulukirjoissa elämän alusta? Se on jokseenkin järkyttävää, niin että tätä tehdään ihan kylmän rauhallisesti, että elämää ei voi syntyä itsestään. Se on täysin mahdotonta, koska ei tiedetä mitään tapahtumaa, joka synnyttäisi semmoiset palikat, mistä saadaan proteiineja ja semmoiset palikat, mistä saadaan DNAta, eli tätä kaksoiskierre perimämolekyyliä. Ja kaikki nämä selitykset kaatuu tähän, sitä kutsutaan hienosti, se on kiraallisuus, eli molekyylien tämä peilikuva-ominaisuus, niin pelkästään tämä ihan simppeli yksityiskohta, jonka sä ymmärrät heti, sä voit kertoa niin kuin vaikka opettajallekin tästä, että toivottavasti sulla on hyvät välit opettajaan, pidä opettajan kanssa hyvät välit ja ole kohtelias ja kysy opettajalta, että opettaja, että kun siinä tuossa teidän koeputkessa, minkä te näytätte siellä taululla niin, tai netissä, niin siellä syntyy kyllä tuosta mönjää, mutta se on myrkkyä elämälle, että kuka siitä poimi ne elämänmolekyylit, vasenkätiset aminohapot proteiiniin varten ja oikeakätiset sokerit DNA kaksoiskierrettä varten, niin muuten ei tule mitään muuta kuin kuolema, tuho, myrkky. Niin tämmöinen yksityiskohta on aivan loistava ja se saa opettajankin miettimään, että jaha, että juu, tottahan toi on, en mä voi tuota väitettä kumota. Ja sitten sä voit katsoa netistä, että miten nämä on hiuksia raastaen, nämä evoluutiodosentit koittanut keksiä jotakin niin kuin juttua ja selitystä ja tarinaa taas kerran alkuperätarinaa, niin jolla tämä voitaisiin ohittaa. Mutta tässä sä taas näet, että tieteellinen menetelmä, kokeellinen tiede murskaavasti tuhoaa tämän Darwinin evoluutioteorian, kemiallisen evoluution. Sehän on ihan naurettavaa ja vahvistaa sen, että elämää tulee vain elämästä. Semmoinen kuuluisa tiedemies kuin Pasteur osoitti tämän kokeellisesti. Hän teki kokeet, kaikki tietää Pasteurin. Pasteroituu maitoa me juodaan, että pysytään hengissä, kun se on pasteroitu eikä ole myrkyllistä, niin eikä siellä bakteerit viihdy. Niin Pasteur osoitti kokeellisesti, että elämää syntyy vain elämästä. Se johtuu tästä molekyylien kätisyydestä tai kirjallisuudesta, jos hienosti sanotaan, hei, Pasteurin tutkimuksia kukaan on kumonnut, mutta ne työnnetään syrjään, jotta voitaisiin ylläpitää myyttiä ateistisesta maailmasta, joka luo itse itsensä, kemikaaleista, jotka luo itse itsensä, molekyyleistä, jotka tykkää rakentaa norsuja ja kiraveja. Ei niitä kiinnosta niin kuin kiravin rakentaminen, noilla alkuliimen molekyylit 5 veisaa. Ne tykkää vaan reagoida keskenään, mutta ei niitä kiinnosta ruveta rakentamaan miljoonia lajeja. Tämä on pelkkää tämmöistä hölynpölyä, mitä sulle opetetaan valitettavasti, mutta nyt on tullut aika kumota se ja ottaa Raamatun arvovalta vakavasti. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hinta noin 13 €. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.